Jep, siltä näyttää. No niin, rakkaat ystävät, tervetuloa live ajankohtaisen vampien pariin. Puhutaan patchimuutoksista. Ja ihan ensimmäisenä hypätään vaan suoraan asiaan, eli ihan ensimmäinen muutos, mikä tulee tässä setteihin, on Bone Mare. Ehkä vähän yllättävä kohde, koska en mä sano, että Bone Mare on niin kuin ollut se ongelma. Se on areenassa törkeen kova kortti. Ehkä se on sitä niin kuin vaikuttanut aika paljon tähän päätökseen nostaa sitä manakostia yhdellä, mutta ei se niin kuin, varsinkin kun mennään sit myöhemmin katsotaan tuota patches-muutosta, niin en mä tiedä, että onko se tarviiks tempodekit niin kuin niin paljon osumaa loppupeleissä kuitenkaan. Mun mielestä ihan hyvä muutos. Mä uskon, että toi voi olla vielä pelattava kortti. Se vähän niin kuin aika näyttää, että miten se lopulta käy. Pääsette myös, niin kuin, kuten huomaatte, olette chatissa mukana, saa esittää kysymyksiä, omia mielipiteitä tässä samalla. Kokeillaan tämmöistä live-settiä. Mulla ei oikein hirveästi sanottavaa tuohon. Ihan ok nerfi. Ei välttämättä kortti, mikä olisi tarvinnut nerfiä, mutta ehkä vähän yli poverin puolella, että nyt se niin kuin hidastaa sitä, sulla on yksi vuoro enemmän aikaa pelaa se ympäri ja muuta, niin kaiken kaikkiaan ihan näppärä setti. Sitten päästään yhteen suuremmista nerfeistä, Nixnax Corridor Creeper. Now has to attack down from these. Tää meni. Mato tuli kaikille yllätyksenä uudesta setistä. Juuri kukaan ei antanut sille 5 tähteä. Muutama puhui, että se voi olla hyvä. Kävi ilmi, että se on todella hyvä. Löysi tiensä ihan törkeäseen määrään dekkejä. Ja tämän muutoksen myötä se löytää tiensä pois kaikista dekeistä. En mä usko, jos joku, niin joku hunteri sen takia, että se haluaa ilmaisen biistin, niin voi yrittää pelata tota. Mutta toi 2/5, niin sun on pakko odottaa, että se on käytännössä nollamanaa, että se on vörtti pelata koskaan. Ja sit jos sä nostat sen vaan loppupeleissä, kun ei oo enää niin paljon minionitoimintaa, niin sit se on 7/2, ja se on ihan törkeä rikki. Ei siinä ole mitään sanottavaa sen eteenpäin, että se on niinku 800 dustia kaikille, jotka noi kortit omistaa. En näe, että toi mitenkään pysyy metassa. Mennään vielä eteenpäin. Trikkymato oli yhtä nerfattu kuin kaikki madot ylipäänsä chatin puolella. Patches, no longer has charge. Toinen kuollut kortti. Me ollaan tässä puhuttu aika paljon päivän striimin aikana, että voiko toi nähdä peliä. Mä uskon, että jos se olisi pelattava jossain, niin se olisi pelattava semmoisessa dekissä, joka ajaa ihan törkeätä määrää piraatteja. Se paketti, mitä nykyään käytetään, 2 kapua Patches ja ehkä 2 muuta piraattia, ei riitä siihen, että toi olisi hyvä. Koska jos toi nousee käteen, niin jos edellinen Patches vitutti kädessä, niin yhden mana 1/1 ilman chargea vituttaa paljon enemmän. Mä en tykkää tosta muutoksesta sinänsä, koska siis mä en tykkää yleensäkään tommosista muutoksista, jotka tappaa kortteja. Madon tappamisen kannalla mä oon ehkä enemmän sen takia, että se oli niin rikkinäinen se efekti, että sitä ei oikein voi tehdä millään muulla tavalla kuin noi. Mutta Patchesia oli esimerkiksi, Kiblerilla oli hyvä idea, että jos Patches päivitettäis silleen, että niin kun sä pelaat piraatin ja jos sulla on piraatti kädessä, niin sä saat Patchesin. Niin se olisi heti parempi. Se pakottaisi ajaa enemmän piraatteja, mutta se olisi silti ihan käyttökelpoinen laite. Tollasena on mä vaikea uskoa, että se menee mihinkään. Ja ensi kuussa tulee tosiaan Patchi. Mä en tiedä, onko kukaan löytänyt tarkkaa päivää. Tiivil sanoo 10.2, mutta ei voida tietää. Jossain vaiheessa tulee, kun tulee. Sittenhän sen nähdään. Viimeinen muutos sitten.
tasa. Ja tää on jännä. Mä puhuin hirveästi sitä, että mä en usko, että patchesia tai rasaa nerfattaisi näin myöhään, kun mä en uskonut, että Blizzardilla on vaan niinku pokkaa tehdä sitä, että antaa ilmasta dustia just ennen kuin ne menee Wildiin. Blizzardin näköjään välittää Wildista jonkun verran. Ja rasa nyt antaa yhden kostin hero powerin. Se ei ole vielä ihan mahdoton. Mä uskon, että rasapriistejä jonkunnäköisenä tulee ainakin Wildissa pyörimään. Mutta sä menetät sen OTK nyt, eli sä häviät kaikki kontrollimatsit. Ja toi 10.2. se on 10.2, niin kuin se updatein numero. Ei se ole se päivämäärä. Se on updatein numero on 10.2, joo. Joka tapauksessa siis mä uskon, että jonkunnäköiset rasadekit tulee varsinkin Wildissa pyörimään, kun sä voit pelaa Renoa ja oikeasti pelaa jotain kontrollia siellä. Mut niinku rehellisesti mä en tiedä, ei ainakaan niinku nykyladderilla mä en mitenkään näe, että kun sä missaat sen Velenburstin, niin tuleeko siitä mitään. Siinä on siis, nythän se voidaan tehdä niinku, joo sä voit tehdä anti-agroa sä voit tehdä hyvin, että kun sä voit kuttaa kaikkea sykleä sun muuta ja alkaa pelaa hirveästi niinku erinäköistä enemmän taunteja, enemmän clearia jos mahdollista ja kaikkea niinku horroria sun muuta enemmän, kun sä et tarvi enää sykleä, kun sun ei tarvi pakosti löytää just sitä anduinia, vaan sä voit vaan niinku struklaa sitä agroa vastaan, mut sit kontrollia vastaan sä et voi oikein tehdä mitään. Ja toi on niinku kohtuullisen mielenkiintoinen nyt nähdä, että miten toi tulee vaikuttamaan, koska tää suuri, mikä on puhuttanut paljon, on se, että tää oli viimeinen, mikä tuli, Warlocki, joka oli kaikkein pännätyin dekki maailmanmestaruuksissa, kaikkein pännätyin dekki missään turnauksessa, missä mä oon pelannut, ei saanut yhtään nerfiä. Ja nyt tulee niinku, jos ajatellaan, että rasapriisti ja Warlocki on pyörittänyt nytte metaa, nyt kun rasapriisti lähtee, niin Warlocki on aika meta-defining pakka, ja jengi joutuu alkaa etsiä eri tapoja voittaa sitten Control Warlockia, ja voisi taiteilla täältä, hetki pieni, niin mä teen vähän säädän tätä kuvaa, niin saadaan toi metasnapshotti ainakin jollain tavalla ehkä mahtumaan tähän. Jop. Katsotaan sitten metasnapshottia, että mihin se vaikuttaa. Onko siellä vielä rivejä alla? Onhan siellä. Niin. Katsotaan, miten tää vaikuttaa. Nyt joudutaan heittää chatti toiseen nurkkaan. Ahaa. Niin. No jos me otetaan nyt... Poimitaan täältä eka, että mitkä voittaa Control Warlockin tällä hetkellä. Lataa. Niin, sieltä löytyy... Kuutisen kappaletta listoja, mitkä on hyviä tällä hetkellä Control Warlockia vastaan. Sitten me voidaan niinku miettiä sitä, että... Sieltä löytyy Agro Hunter, Secret Mage, Big Priesti, Spiteful Priesti, Kingspear Rokue ja Miracle Rokue. Nyt kun me katsotaan sitten, että mitkä niinku, kun katsotaan nämä matchupit, mitkä lähtee pois metasta, eli pääsääntöisesti Agro Druidi kärsii ainakin aika paljon tästä, se menettää Madon, menettää Patches-paketin. Temporokue kärsii todella paljon kanssa. Ja sitten tietty rasapriisti katoaa. Spiteful. Tossa on rasapriisti. Niin, kun me katsotaan näitä matchuppeja, niin näiltä, joilla on hyvä... matchuppi tällä hetkellä Control Warlockia vastaan, niin niillä on huono matchuppi sitten justiinsa Temporokue ja Agro Druidia vastaan. Että Control Warlockille
voi löytyä counttereita. Se on mielenkiintoista nähdä, että miten toi lähtee niin kuin elämään. Mutta ainakin Hunteri tulee varmaan nousemaan agrolistana nytte. Murloc Paladin tulee olemaan iso juttu, koska se ei ota. Agro Paladin tulee kanssa katoamaan. Se nojaa tosi paljon patchesiin ja todella paljon patchesiin ja tohon. Patchesiin ja tohon Creeperiin. Niin, kun me katsotaan näitä matchappeja, niin kaikki nämä listat, joilla on hyvä matchappi nyt Control Warlockia vastaan, niin niiltä katoaa kolme huonoa matchappia käytännössä jokaiselta. Ja tämä voi niinku tarkoittaa sitä, että jos me katsotaan tuota, niin me tiedetään, että Control Warlock tulee olemaan, ainakin varsinkin heti kun nerfi iskee, niin suosituin. Niin Agro Hunter, Secret Mage, Big Priest, Spiteful Priest, Kingsbane Rogue, Miracle Rogue on niitä, jotka tulee nousemaan aika paljon. Ja noista niin kuin no Secret Mage näkee jonkun verran, mutta esimerkiksi Big Priest on semmoinen, että sitä tullaan näkemään varmaan aika paljon tota settiä. Ja tässä tosiaan kaikista kappaleista saa dustit. Niin monta kopioa, kun sulla on vaan jäljellä. Niin sä saat dustit. Se on sitten, kun Hall of Fame tulee, niin sit saa täydet dustit vaan niistä, jotka menee Hall of Fameihin. Ja tollasena. Toi on tosiaan niinku... Ne on ihan mielenkiintoista katsoa nyt, että miten paljon toi tulee vaikuttaa. Mä oon ihan tyytyväinen, että Razapriisti katoaa. Se on niin tylsä pakka ollakseen pelin paras pakka tällä hetkellä. Mut sitten, että mä en kyllä tykkää yhtään pelaa Control Warlockia itse, niin mä joudun varmaan alkaa etsiä sitten, että mitä mä alan pelaa noista Control Warlockin counttereista. Voi olla, että aletaan nähdä sitä, että joku jopa targettaa Warlockeja. Vaikea sanoa. Voi olla, että Warlock on yhäkin se ykköspänni turnauksissa ja sitten turnaukset tulee pyöriä aika mielenkiintoisesti. Turnausmeta muuttuu varmaan tosi paljon, koska sit siellä ei ole enää priistiä. Nykyään kun Warlock-priisti löytyy melkein kaikkien linästä, niin turnausmeta on ollut aika lailla samaa. Mut ton muutoksen myötä se on niinku muuttumassa aika hyvin. Joo. Jos sulla on 100 Bone Marea collectionissa, niin kaikista Bone Mareista saa full dustit. Tää on siis eri asia kuin se, kun kortteja lähti Hall of Fameen, jolloin full dustit sai vaan kahdesta kappaleesta aina. Ei mulla oikeastaan muuta niinku näiden nerfien kanssa. Nyt saa vielä esittää chatin puolella kysymyksiä, jos tulee mieleen. Mun mielestä tää on... Mä oon ihan ok. Mä olisin halunnut nähdä, että joku Warlock-kortti olisi ottanut osumaa kanssa. Se olisi niinku jakanut aika paljon tota... Pelattavia listoja tulee vielä olemaan. Jadet tulee pyöriä tosi paljon. Ne haastaa ihan hyvin Control Warlockia, jos ne rakennetaan voittaa se matchuppi. Sitten Agron puolelta Hunter, Murloc Paladin. Chu varmaan hyppää pois Skeleset-linjasta. Ja palaa sit siihen niinku Demon Chuuhun. Agrotruidi musta tuntuu, että häviää. Se ei ole tällä hetkellä mulla ainakaan tuntunut hirveän hyvältä listalta muutenkaan. Ja nyt kun se vielä ottaa hittiä ja Control Warlock on isompi juttu, niin en usko, että sitä nähdään. Joo. Sitten justiinsa nää niinku Miracle Rogue voi tulla takaisin. Se on ihan mielenkiintoista nähdä, että jos sitä tulee aika paljon. Et en mä niinku siis Agrodudu mä en usko, että pyörii. Chu Hunter ja Murlopala on se agro-kolmikko, mikä tulee. Sitten Secret Mage. Mage varmaan tykkää tästä muutoksesta aika paljon, koska Rasalla on ihan hyvä matchup Magei vastaan. Ja Priestillä on vielä Big Priest, Spiteful Priest. Molemmat tulee varmaan toimii ihan hyvin. Varmaan itse asiassa jopa paremmin, koska Rasa lähtee. Joo. Jos eipä tässä muuta. Nää oli nää. Me mennään jatkamaan.
Miten Janet voi tekhaa varlokkeja vastaan? No siis silence. Silence on kriittistä ja naturalize. Naturalize on aika huikea siinä, koska siis sä voit vaan niinku millaa sen matchupi aika hyvin, jos sulla on silence ja naturalize, niin sä voit voittaa sen millillä. Samahan se on niinku esimerkiksi mitä Big Mage haluaa tehdä, että sit sä ajat Big Magessa sä ajat kahta polymorfia, kahta oraclea ja millaat sen matchupin sillä. Sitten no Big Priest voittaa sen matchupin yleensä vaan tekemällä Big Priest-juttu. Et siis Warlocki on tavallaan helpompi targetoida kuin mitä Rasa Priestia on. Et sinänsä mä en usko, että se on ihan niin paha, mutta se on vaikea sanoa vielä tässä, kun ei ole päässyt oikein. Niin kuin, vaikea miettiä ennen kuin pääsee näkemään, että niin kuin mitä sulla jää jäljelle ja miltä se meta näyttää muuten. Että mitä vähemmän agro on nyt patchesin lähön jälkeen, niin sitä enemmän sä pystyt tekhaan justiinsa jotain Warlockia vastaan. Sitten justiinsa Murlopaladi, joka ei patchesista paljon välitä, ja Creeperikin on siinä vaan niinku bonus, niin se tulee sitten rankomaan niitä listoja, mitkä tarkoittaa control Warlockia. Ja mä luulen, että Creepereiden tilalle voi Murlonkin laittaa nyt silence. Geisti tulee varmaan olemaan isompi juttu kanssa nyt. Kiusaa Jadea, kiusaa Warlockia jonkun verran. Kaikki Jade-kortit lähtee rotatessa. Joo, ei mitään. Kiitos kaikille. Tää oli ajankohtainen Vampien live. Mä pistän tän YouTubeen kanssa, mut hypätään nyt takaisin vaan grindaamaan. Laitetaan YouTubeen vaikka sitten striimin jälkeen. Musiikkia, maestro, grindia jatkuu.